Katsotaan kiihtyvyyttä 0–100. Vähän varmaan tuskaisen hidasta mennä siitä ylöspäin, mutta otetaan varmaan niinku 0–80 kiihtyvyys. Siinä on enemmän niinku järkeä tässä niinku tälle pyörälle. Mennään nyt takas, mä lähdin vähän liian kauas tosta suorasta. Mä en oikein tajunnut, mä olin ihan omissa ajatuksissa ajattelin vaan menemään. Jos oot kattonut mun videoita aikaisemminkin, niin sä tiedät, että tää pyörä päihittää kyllä noi ihan peruskevarit, niin kuin esim. Toi CB125R. Et nimenomaan kun kevari vaihtaa sen vaihteen siitä niinku ykköseltä niinku kakkoselle, niin siinä vaiheessa mä vedän yleensä niinku johtoon. Ja se on justiin se, että kun mulla ei ole vaihteita, niin mulla vaan tää jatkaa sitä kiihtyvyyttä sillä aikaa kun ne vaihtaa vaihetta, niin siinä on just semmonen crucial sekunti, millä mä saan etua. Tän pyörän etu nimenomaan on ilman vaihteita ja sit tavallaan se välitön vääntö, mutta tässä välittömässä väännössä pitää muistaa se, että pyörän omistaja on täysin vitun nössö, joten sitä ei oikein voi ottaa hirveän hyvin huomioon näissä kiihtyvyystesteissä, koska mähän pelkään yli kaiken, kun keula nousee, niin mä paskon housuun ja höllään kaasua. Joten tää on nyt sit vähän tää, että nämä kiihtyvyystestit ei sit niinku ole ihan super accurate, koska mä en oo se super baller, joka vaan ei räpäytä silmääkään, kun vähän keula nousee. Ehkä tää ei tottuu sitten. Varmaan sitten kun tulee se uusi pyörä, niin siihen tottuu sitten, kun se alkaa vääntää ihan vitusti enemmän. Eli tosiaan akkuhan ei ole nyt täynnä, koska mä vedin tossa äsken noin huippunopeustestit. Joten tää nyt on 85% akulla. Ei siinä ihan hirveet eroa oo, kun se kumminkin ottaa sen 175 ampeeria piikkinä sieltä. Joten ei se nyt silleen pitäis haitata näitä. Eikä varmaan voltage-sääkikään ole niin paha, että se niinku kumminkaan droppais ihan tästä. Mut joo, siitä tästä varmaan nyt tulee se 15 kilowattia suurin piirtein todennäköisesti. Siinä 15 ja 16 välillä tää pyörii. Varmaan lähempänä 15 nyt, kun tää on tavallaan näin tämmönen. Tästä otetaan kiihtyvyys. Lähdetään tosta merkiltä, niin on mahdollisimman tasainen. Musta tuntuu, että on pikkuinen loiva tonne ylämäkeen, mutta ei se mitään. Kyllä tää siihen 80 ei oikein melkein mitään väliä, mihin helvetin ylämäkeen tällä vetää, kun tää vittu vääntää ja vääntää. Skipataan tohon alkuun. Ready for race. Siitä otettiin nopeasti. Mut joo, ei näillä akkuprosenteilla ei enää oikein saada noita kunnon huippunopeuksia irti, joten no vittu, mitäs nollailet niitä saatana speksejä. Okei, eli se on 0–10, 0,5 sekuntia, 0–20 sekunti, 0–30, 2,2 sekuntia. Mä laitan tähän vaikka jonkun helvetin hienon listan tohon, jos mä osaan näistä tehdä sellaisia. Mutta ehkä tärkein tässä nimenomaan näkyy se, että 0–30 mulla kestää 2,2 sekuntia, eli justiin se kun keula nousee. Eihän nää nyt supertarkkoja oo, mutta tässä on aika hauska se, että niin kun tässä ehkä näkee, että 5,3 sekuntia on 0–80. Se on ehkä se tavallaan tärkein näistä kaikista ajoista. Ja sittenhän tässä näkyy, että 0–90 on sen 7,7 sekuntia, että selkeästi niin kuin lisääntyy toi niin kuin aika tossa, niin kuin tossa huippunopeudessa. Tossa näkyy toi käyrä, mä otin tosta screenshotin, mutta jo 300 metrin aikana niin se näkyy aika hyvin.
Joo, otetaan vielä uusi toiseen suuntaan. Ihan vaan niin kun tälleen, tää nyt on alamäkeä vähän. Nyt ei kai tuule yhtään, niin tää on ehkä vielä parempi. Okei. Ai niin joo. Unohdin tästä. Mä unohdin yhden jutun tästä. Mulla on toi vittu Flux Weekendin päällä. Jups. Eli tosiaan sehän ottaa huippunopeutta pois. Eiku siis se ottaa vitun otetaan tästä kans screenshotti. Tää nimittäin oli pikkasen parempi. Eli nyt tonne pyörän asetuksiin. Noin. Eli otetaan vielä uusi aika. Katsotaan, että miten tää nyt kiihtyy. Vaikuttuu se ollenkaan, en tiedä. Mennään tohon samalle spotille, mistä lähettiin äsken. Eli tosiaan 82% akkua jäljellä. Ei tääkään nyt edelleenkään ole se optimaalinen, kun ei ole täyteen ladattu, kun se tosiaan vaikuttaa silloin enemmän voltteja. Mutta amperimäärät pitäisi pysyä siinä 175. Joo, saatiin vähän niinku tohon noihin alempiin, eli tosiaan tällä setupilla ei pääse edes 100 kilometriä, se jää just siihen 99 tai jotain semmoista. Niin. Annan tästä. Joo, saatiin vähän lisää kiihtyvyyttä tähän. Tosi lyhyellä matkalla tää kiihtyy niinku ja kovaa, et siis niinku 70 metrissä, niin tää menee 80. Et huikee peli, huikee. Yes, nonni. Mennään tonne. Sitten vähän B-roll, B-roll. Akkuakin on niin vähän jäljellä, että regenkin meni päälle. Wow. Ai saatana. Kiitos, että katsoit videon ja tietenkin suuri kiitos teille kaikille tilaajille, että ollaan saatu tää 10 000 tilaajan raja rikki. Jos teillä on jotain videoehdotuksia tai teitä kiinnostaisi jonkun tietyn tyyppiset videot, niin laittakaa ihmeessä kommenttia tonne alas. Sitten vielä muistutuksena, että käykää seuraamassa mua Instagramissa ja jonotkaa tonne mun Discordiin, niin pysytte Manaatin matkassa mukana. Mut jees, ei tässä mitään ihmeempiä, nähdään seuraavassa videossa.
Se on moro.